taitaa kuulua ääni. Mä olin eilen juhlimassa Suomen sahoja, jotka täytti 70 vuotta, ja siellä puhui sitten tämän Lapset-nimisen yrityksen hallituksen puheenjohtaja Ikäheimo, ja Johanna Ikäheimo, ja hän sitten kertoi keskusteluista, joita hän oli käynyt heidän asiakkaidensa kanssa eri puolilla Eurooppaa, ja hän oli yrittänyt niin kuin heille selvittää, että mikä on suomalaisten suhde metsään. Sitten sanoi näin, että suomalaisille metsä on mielentila. Kun mä tulin tänne tuossa kaupungilta, niin mietin tätä digiasiaa, että mikä se digiasia oikeastaan niin kuin on. Ja mä päädyin siihen, että se on itse asiassa niin kuin mielentila tai ajattelutapa taikka maailmankuva. Eli se on semmoinen asia, joka vaikuttaa erittäin suurella tavalla siihen, millä tavalla me jäsennämme niin kuin ympäröivää maailmaa ja millä tavalla me siinä elämme. Niin kuin tässä puheenjohtaja totesi, mä olen koko työurani toiminut tässä ikään kuin median myllerryksen silmässä. Mä otin tuohon pari kuvaa, tuo on vähän vaarallinen, kun toimittajan aikanaan harrastettiin sitä, että laskettiin vuosikertomuksesta toimitusjohtajan valokuvia, ja mitä enemmän oli toimitusjohtajan valokuvia, niin silloin pääteltiin, että sitä huonommassa kunnossa on firma, ja sitä narsistisempi on toimitusjohtaja, ja harvaan, onneksi se hyppäsi pois, tämä rupesikin kyppimään, niin harvaan kalvoon saa näin monta omaa kuvaa, mutta siinä on nyt muutama kuva mun elämän varrelta. Tuo pieni kuva tuolla vasemmalta on ajalta ennen internettiä, kun toimittajakoulussa käytiin tutustumassa kalakombinaattiin Virossa. Ja sitten tosiaan sen jälkeen on ollut Hesarin toimittajana, Etelä-Saimaan päätoimittajana, STT:n päätoimittajana ja toimitusjohtajana. Sitten tuossa on keskellä kuva, kun on tuo nuori mies. Tuossa, niin silloin kun tulin silloin nykyisen Sanoma Newsin tai entisen Sanoma Newsin toimitusjohtajaksi 2010, pääsin sitten unelmaduuniin Helsingin Sanomien päätoimittajaksi, josta sitten sain 2013 varmaan eräät Suomen näyttävimmät potkut. Ainakaan kukaan ei ole päässyt näin isoon kuvaa Helsingin Sanomien etusivulle, kun tuli lähtö. Ja kaverit tuossa lohduttaa, että älä välitä, että pääsit parempiin hommiin, ja sitten pääsin palaamaan päätoimittajan hommiin nyt sitten tämän vuoden alusta. Eli mä oon elämäni aikana johtanut 4 toimitusta ja ollut noin 10 vuotta päätoimittajana, noin 10 vuotta mediayhtiön toimitusjohtajana. Kun me mietitään tätä mediaa, niin on joskus sanonut, että media-alalla on menossa suuri murros sitten Gutenbergin. Kuka tietää, mikä on Gutenberg, tai onko joku joskus kuullut mainittavan? Täällä on muutama vanha painoinsinööri tuolla taaempana. Hän oli saksalainen metallimies, joka 1420-luvulla kehitti painotekniikan. Kun siihen asti tiedonvälitys perustui siihen, että munkit ja ehkä muutama nunnakin luostareissa jäljensi käsin kirjallisia dokumentteja. Tuli painotekniikka, huikea innovaatio sinä aikana, joka teki tilaa uskonpuhdistukselle, renesanssille, tieteelliselle vallankumoukselle ja niin edelleen. Tämän päivän Gutenberg on internet ja ehkä nyt viime aikoina uusi mobiiliteknologia, joiden vaikutukset niin kuin liiketoimintaa, yhteiskunnalliseen elämään, kaikkeen on vähintään yhtä dramaattisia. Tietysti se vauhti, jolla se muutos nyt tapahtuu, on monin verroin nopeampi ja koko ajan kiihtyvä kuin tämä murros, jonka aikanaan Gutenberg kehitti. Mitä tämä tarkoittaa, jos mietitään niin kuin yhteiskunnallisia vaikutuksia? No, yksi vaikutus on se, että maailmasta on tullut, ei nyt yksi, mutta enemmän yksi. Jos me ollaan tietoverkkojen äärellä ja me osataan kieliä, niin me voidaan mennä minkä tahansa niin kuin lähteen äärelle missä tahansa maailmaa. Mä kirjoitin tätä kirjaani tuolla Savolaisen vanhan kansakoulun pirtissä mobiiliyhteyden äärellä. Mulla oli käytössä melkein kaikki niin kuin lähteet maailmalla, jossa tätä aihepiiriä käsitellään, ilman että mun tarvii niin kuin ahteria pirtin penkistä nostaa. No, tämä on myöskin johtanut siihen, että maailma on paljon pienempi. Jos jotain tapahtuu jossakin, niin se on silmänräpäyksessä meidän tiedossa. Jos mietitään, että mitä oli niin kuin muutama 100 vuotta sitten, vaikka taistelutantereilta tiedon saaminen, sodan johto ei välttämättä koskaan tiennyt, mitä rintamalla tapahtuu. Ja tänä päivänä ei pysty niin kuin kukaan edes joukkoja liikuttelemaan ilman, että joku ottaa kuvaa Facebookiin tai lähettää Instagramiin. Että tänä päivänä sotiminen niin kuin jotenkin järkevästi olisi varmaan täysin mahdoton.
No sitten tässä on paljon muitakin suuria yhteiskunnallisia vaikutteita. Yksi on se, mikä me hyvin usein unohdetaan täällä, kun me eletään tämmöisessä vahvassa sananvapauden maassa, että kun maailman ihmistä 14% elää maissa, jossa sana on vapaa. Mitä internet on tarkoittanut semmoisten maiden ihmisille? Mietitään vaikka arabimaiden naisia, joilla oikeastaan on ollut niin kuin monessa maassa minkäänlaista puhevaltaa osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun. Vaikuttaa asioihin keskustelemisen kautta. Tänä päivänä heillä on sana. Kiina, jossa on hyvinkin niin kuin ohut sananvapaus perinteisessä mediassa, vaikka siellä on muutamia miljoonia mielipideanalyytikkoja, jotka yrittää vahtia kansalaisten internetin käyttöä, mutta siitä huolimatta yli 500 000 internetin käyttöä, eihän kukaan pysty sitä vahtimaan. Eli niin kuin sanan kahlitseminen, sensuuri on huomattavasti vaikeampaa kuin vanhassa maailmassa. Totta kai siihen keinoja keksitään, mutta se on yksi muutos, mikä tässä on tapahtunut. No, yksi iso muutos on se, että paikallisesta kilpailusta on tullut kansainvälistä. Kun mä olin aikanaan maakuntalehden päätoimittaja, niin me saatettiin ajatella näin, että meillä oli suurin piirtein monopoli siihen mainosmarkkinaan, mihin se lehti aamulla ehti siitä painotalosta siihen 150 kilometrin säteellä. Tänä päivänä jokainen mediatalo Suomessa pienimmästä paikallislehdestä kaikkein suurimpaan kohtaa erittäin kovaa kansainvälistä kilpailua. Se on dramaattinen kilpailun luonteen muutos. Paikallisesta kilpailusta on tullut yhtäkkiä niin kuin täysin globaalia, ja Matti ja Liisa, lapinlahtelainen paikallislehti, yhtäkkiä kilpaileekin mainostaja-asiakkaidensa kanssa Googlen, Facebookin ja aivan huikeiden maailmanluokan yhtiöiden kanssa. Se on dramaattinen muutos siinä kilpailutilanteessa. No, yksi iso muutos on se, että kuka tahansa meistä voi ruveta kustantajaksi. Kun ennen vanhaa piti ruveta kustantajaksi, niin piti ensiksi jostakin saada painokapasiteettia tai ostaa painokone. Tai saada toimilupa, että sä saat radioluvan. Tänä päivänä kuka tahansa meistä voi melkein koska tahansa ryhtyä tavalla tai toisella toimittamaan sisältöjä. Alalle tulokynnys on käytännössä hävinnyt. Sekin on todella dramaattinen muutos. Ja tämä avaa meille, niin kuin tässä aikaisemmin on kuultu, todella paljon isoja mahdollisuuksia. Totta kai se tarkoittaa myöskin sitä, että monella toimialalla toteutuu tämmöinen niin kuin valtava luova tuho. Heikot sortuu, mutta uudet tulee. Jos mietitään vaikka nyt näitä isoja tai mainekkaita ja aika isojakin peliyhtiöitä, joita meillä on, ja monta muutakin liiketoimintaa, tässä kerrottiin näistä silmälasimiehistä Espanjasta. Yhtäkkiä voitkin markkinoida niin kuin globaalisti niin kuin huikean halvalla, jos tälleen niin kuin pelkistää, mutta voit myöskin tuotantomielessä tuottaa ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Tässä on muutama kuva tai juttu siitä, että mitä tämä uusi maailma tarkoittaa. Kun Mubarakia kammettiin sivuun onnistuneesti Egyptissä, siellä he päättivät, että pitää sulkea matkapuhelinverkot. Oli 3 operaattoria ja lainsäädäntö mahdollisti sen, että kun hallitus käski, niin piti ajaa puhelinverkot alas. Ne oli alhaalla ehkä vuorokauden, kunnes se totesi, että koko yhteiskunta halvaantuu. Ei me voida tehdä näin. Ne piti nostaa ylös. No, tuossa on juttu tuosta Muhammed-elokuvasta, ehkä joku muistaa, oli tämmöinen joku pösilö Los Angelesissa, joka teki tämmöisen Riena-videon, pani sen verkkoon, meni vähän aikaa, toisella puolella maailmaa oli mellakat sen videon takia. Vanhassa maailmassa kukaan ei olisi koskaan kuullutkaan koko videosta. Ja nyt ihmiset kuoli sen takia, että tämä sana tästä videosta levisi yli maailman. Kybervakoilu on täysin uusi ilmiö. Monta vuotta joku neropatti tai joku viisas valtio, tai ne ehkä viisas, mutta joku valtio vakoili meidän ulkoministeriöä kybervakoilun keinoja. Me ei tiedetty yhtikäs mitään. Siis paljon. Pystytään niin kuin etäältä vaurioittamaan erilaisten haittaohjelmien kautta ydinvoimaloita, niin kuin oli tämä Stuxnet. Oliko se Stuxnet vai mikä se haittaohjelma oli. No, sitten on tämä Charlie Hebdon tapaus, joka on yksi niin kuin hyvin surullinen tämän uuden median murroksen niin kuin liittyvä tarina. Eli tämä on valtavan suuri murros, joka tällä hetkellä on mediassa tapahtumassa. Slashissa oli tämän Alibaban teknologiajohtaja, ja mulle jäi mieleen sieltä yksi lause koko tapahtumasta, ja se oli se, että hän sanoi jossakin paneelissa, että internet muuttaa kaiken. Tämä on mun mielestä hyvä lähtökohta ajatella, että se muuttaa kaiken. Ja jos katsotaan tätä hänen edustamansa ja johtamansa firman tilannetta, että yhtiö perustettiin vuonna 1999, siis muutama vuosi sitten. Tänä päivänä se markkina-arvo on yli 200 miljardia euroa.
ja sen puitteissa ja sisällä on tehty kauppaa yhden päivän aikana yli 8 miljardilla eurolla. Että nämä on niin kuin valtavia summia, mitä tämän liiketoiminnan sisällä tänä päivänä tapahtuu. No mitä tämä sitten tarkoittaa median kannalta tämä muutos? Et kun mäkin tulin alalle, sen verran vanha mies, niin silloin oli vielä niin kuin erikseen kirjat, oli erikseen radio, oli erikseen televisio, oli erikseen sanomalehdet, oli erikseen aikakauslehdet. Kun istuin Sanomakonsernin johtoryhmässä, niin koko divisioonan rakenne vuonna 2004-2010 oli jaettu näiden mediatyyppien mukaan. Mun vastuulla oli sanomalehtidivisioona. No tänä päivänä me voidaan näitä samoja sisältöjä käyttää näillä päätelaitteilla sillä tavalla, että kaikki tämän tyyppiset sisällöt onkin niin kuin yhden sovelluksen sisällä. Eli on tapahtunut, ja ne on yleensä vielä jossakin digitaalisessa pilvessä. Eli on niin kuin tapahtunut tämmöinen valtava murros, jossa nämä vanhat mediarajat on murtunut, hävinnyt, ja yhtäkkiä me käytetään niitä sisältöjä, aikakauslehden, television, radion omaisia sisältöjä näillä yksittäisillä uusilla päätelaitteilla, yksittäisillä sovelluksilla. No tämä on tietysti niin kuin mediajohtajan kannalta aika huikea haaste. Että millä tavalla, kun aikanaan sanottiin, että kun sä omistit sanomalehden, niin Amerikassa sanottiin, että se on license to print money. Että kun sait vahvassa asemassa olemaan sanoman, se oli niin kuin tae siitä, että voit hyvin taloudellisesti ja jälkikasvukin voi. Että millä tavalla sitten niin kuin median vie tämän murroksen läpi niin, että se on jollakin tavalla järkevää liiketoimintaa ja turvaa ihmisten työpaikkat, niin siinä on haastetta kerraksi. No silloin kun olin sanomalehtiryhmässä vastuussa, niin aina silloin tällöin minulla oli vastuulla myöskin 5 painolaitosta ja kiersin sitten painoissa ja painomiehet joskus välillä vähän kakisteli, että ei tämä media nyt niin muutu ja mä liioittelen tätä murrosta, niin mä sanoin heille, että miettikääpä tätä Summan paperitehtaan kohtaloa. Paperitehdas, joka perustettiin 1955, 2008 Stora Enso myi sen, pani paperimiehet pois, purki paperikoneet ja sitten vielä keksi myydä sen, onko muistaakseni vielä Alvar Aallon suunnitteleman tehtaan Googlelle. Ja Google on investoinut sen satoja miljoonia euroja ja tänä päivänä se on palvelinkonesali. Et jos niin kuin joku yksittäinen rakennus tässä maailmassa niin kuin kuvastaa tätä toimialan murrosta, niin mun mielestä se on tuo Summan paperitehdas Haminassa. Legendaarinen paperitehdas tänä päivänä, Googlen palvelinkonesali. Ja kun te teette hakuja, todennäköisesti se tieto jauhaa siellä tuolla palvelinkonesalissa. No mitä tämä sitten tarkoittaa median kannalta? Kun puhutaan mediasta, niin mediahan on käsitteenä semmoinen yleiskäsite, joka pitää sisällään hyvin monenlaisia asioita. Pienestä paikallislehdestä niin kuin maailmanlaajuisiin internetyhtiöihin. Siinä välissä Yleisradiot, Hesarit, STT ja niin edelleen. No, tämä on johtanut siihen, että jo perinteinen suomalainen lehdistö on hyvin erilaistunut. Ja sen lehtibrändien kuluttaminen on erilaistunut. Tuossa on, mä otin viime syksyn KMT:stä tai jostakin tutkimuksesta, ei se KMT tainnut olla, että miten ja minkä kanavan kautta suomalaisia tunnettuja lehtibrändejä tänä päivänä käytetään. Tuolla toisessa päässä on iltapäivälehdet, ja tämä osoittaa sen, että melkein 100% niin kuin niiden, tai melkein jokainen niiden brändien kuluttaja kuluttaa niitä digitaalisen kanavan kautta. Ja tuo sininen palkki osoittaa, että iltalehteä kulutetaan printtiversiossa enää 10%. Ja sitten taas toisessa päässä on johtamani lehti, Maaseudun Tulevaisuus, jonka lukemisesta yli 90% tapahtuu vielä painetun lehden kautta. Ja tällä hetkellä vain 10%, noin 10% digitaalisen kanavan kautta. Ja sitten muut on tuossa välissä. Eli on tapahtunut niin kuin valtava perinteisten mediabrändien käytön erilaistuminen. Mutta samaan aikaan on ilmestynyt sitten suomalaisten niin kuin mediakulutukseen nämä uudet valtavat, eikä vain suomalaisten, vaan koko maailman ihmisten brändit, joista on muutama kuva tuossa Facebook. Sillä on tarkkaa lukua, en tiedä, Lasse saattaa tietää, mutta noin 1,3 miljardia käyttäjää maailmalla. Enemmän kuin katolisessa kirkossa on jäseniä. Se on valtava yhteisö. Google, sen markkina-arvoa, mä tuossa tarkistin, 300, jos muistaa oikein, 350 miljardia. No sitten siinä on tuo WhatsApp, jota kaikki täällä kehu käyttävänsä. Teidän lisäksi sitä käyttää noin 700 miljoonaa ihmistä eri puolilla maailmaa.
Facebookhan osti WhatsAppin viime vuonna, se maksoi siitä 19 miljardia euroa vai dollaria, jompaa kumpaa. Ja silloin kun se osti, niitä kävijöitä oli 450 miljoonaa. Siis enemmän ihmisiä käyttää selvästi enemmän WhatsAppia maailmassa kuin on Euroopan unionin alueella. Valtava yhteisö. YouTube-käyttäjiä taitaa olla yli miljardi maailmassa. Silloin kun olin Hesarissa töissä, muistan kun aina pohdittiin sitä, että kumpi on suurin mainosmedia Suomessa, Hesari vai Maikkari. Kumpikin liikkuu sillä 120 miljoonan euron luokassa suurin piirtein, kun katsotaan mainostuottoja. Tänä päivänä tarkkaa lukua ei tiedetä, koska Google ei sitä kerro, mutta arvioidaan, että Google kerää pelkästään Suomesta mainostuottoja 200-250 miljoonaa euroa. Enemmän kuin nämä kaksi yhteensä parhaimmillaan. Ja heillä on töissä Suomessa myyntitehtävissä ehkä noin 25 ihmistä, joku voi tietää tarkan luvun, jotka palvelee noin 30 asiakasta ja kaikki muu ostaminen ja myyminen tapahtuu automaattisesti. On kovin vaikea tämmöisen kanssa kilpailla semmoisen, joka yrittää käydä tapaamassa jokaisen asiakkaan kasvotusta ja luoda hyviä suhteita ja pelata golfia. Tämä on niin kuin huikean dramaattinen murros, mikä mediatoimialalla on tapahtunut. Mutta se ei koske vain mediaa. Mä olin pari päivää sitten kuuntelemassa UPM:ssä-esitystä ja siellä oli erittäin hyvä jämerä esitys, mutta otin siitä vain kuvan osoittaakseni sen, että erittäin perinteinen, vanha suomalainen, vahva, 10 miljardia euroa vaihtava metsäteollisuusyhtiö. Tässä on kuva heidän strategisesta ajattelustaan tänä päivänä. 3 niin kuin merkittävää pilaria, biotalous, eli uusiutuva talous, joka perustuu uusiutuviin luonnonvaroihin, aivan pakko maailman kulkea siihen suuntaan, kun fossiiliset polttoaineet vähenee ja loppuu, ehkä ne lopu, kun hinta nousee, clean tech, teknologia, joka puhdistaa tätä maailmaa, ja digitalisaatio. Digi, niin kuin mä sanoin aluksi, se on mielentila, se on ajattelutapa, se on maailmankuva, se koskee kaikkia yrityksiä ja liiketoimintoja ja yhteisöjä, jotka tässä maailmassa toimii. No onko se sitten, kun on itse siinä alalla ikänsä toiminut, niin minkälainen ala se sitten on? Mun mielestä se on todella niin kuin hyvä ja mielenkiintoinen ala. Ja minkä takia muutama syy kannustan todellakin niin kuin tälle alalle ja tätä aihepiiriä niin kuin pohtimaan. Yksi, se muuttuu nopeasti. On ihan turha tehdä mitään strategisia suunnitelmia, ainakaan semmoisia, joita kauhean vakavasti noudattaa, koska ne vanhenee jo 2-3 kuukauden kuluttua. Strategisia suunnitelmia paljon tärkeämpi on strateginen ajattelu ja tämmöinen niin kuin intuitio. No se tarjoaa paljon huikeita mahdollisuuksia. Se tarjoaa niitä niin kuin yrityksille ja yhteisöille, mutta ennen kaikkea yksilöille, jotka pystyy tässä erittäin dynaamisessa maailmassa niin kuin hyvinkin hyvää osaamista, joka tuo kilpailuetua työpaikkakilpailussa hankkimaan. No sitten se on ala, joka on niin kuin luonteeltaan lähtökohtaisesti erittäin kansainvälinen. Se on sisäänrakennettu tämä. Se ei tunne markkinarajoja. Kun Euroopassa nyt puhutaan siitä, että pitäisi luoda digitaaliset sisämarkkinat. Sehän on absurdi ajatus, koska internet ei tunne sillä tavalla rajoja. No sitten se on siitä hyvin kiehtovaa, että siellä voi pärjätä suuri, niin kuin Google on osoittanut, mutta siellä voi pärjätä myöskin pieni, yksittäisen ihmisen yritys. Ja sitten viimeiseksi sanon sen, että se on jännittävää kuin mikä, että aamulla ei oikein tiedä, mitä illalla tapahtuu. Mä eilen kirjoitin vähän suoralla suomen kielellä, että joku lukija lähetti mulle viestinkin, että vitisi vähän itsesensuuria harrastaa tästä Venäjän tilanteesta, niin iltapäivällä katselin, että jaha, nyt on taas meidän verkkopallo nuri, että onko nyt trollit vai palvelunestohyökkäykset Itä-Euroopasta tullut. Vielä en tiedä, mistä se johtuu, mutta sivu nousi hyvin äkkiä kyllä pystyyn, että ehkä näin ei ollut nyt mitään hybridisodan käyntiä, mutta koskaan ei aamulla tiedä, mitä illalla on tapahtunut. Kiitoksia. Joko mä käytin muuten aikaa, niin sä et huomannut noita lippuja näytellä mulla. Hyvä. Kiitos kun kuuntelit. Kiitoksia Mikael Pentikäinen. Tässä alussa oli todella hyvää pohdintaa, mistä oli osoituksena. Aika monta sitaattia tuli tuonne viestiseinälle. Siellä oli myöskin kysymys sitten, että miksi maaseudun tulevaisuus ei ole vielä Google? Joo, ei ole ihan yhtä. Siihen aikaan, kun mä en ollut siellä, niin yhtä fiksuja kavereita töissä. En tiedä, ei ole Google eikä taida tullakaan Google. Joo. Sitten siellä oli myöskin, että onko printtilehdellä tulevaisuutta vai siirtyvätkö kaikki digiin?
No, tämä on erittäin hyvä kysymys. Siis kaikkihan siirtyy digiin, se on ihan selvä. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö painetulla lehdellä voi olla tulevaisuutta. Mutta kukaan ei tiedä, miten pitkä se on ja miten niin kuin järkevää se liiketoiminnan harjoittaminen painetulla lehdellä. On monta asiaa, jotka vaikuttaa siihen. No, paperin hintahan tulee sinänsä alas, koska paperin kysyntä perinteisen painopaperin vähenee. Mutta on esimerkiksi tämmöinen kriittinen tekijä kuin jakelu ja jakelukustannus, joka jokainen ymmärtää, että erilaisen fyysinen jakelu tippuu voimakkaasti alas ja sama postijakajat kiertää kuitenkin niitä samoja alueita, niin se yksittäiskustannus, mikä sillä jaettavalla materiaalilla, sen hinta nousee koko ajan. Se voi kohta karata semmoiseen luokkaan, että ei niin kuin yksinkertaisesti ole mahdollista järkevällä liiketoiminnalla jakaa lehtiä. Ei se tapahdu 5 vuoden eikä 10 vuoden kuluttua, mutta kuka tietää, milloin se tapahtuu. Mutta voi tulla sitten tilalle toisenlaista jakelua, että jaetaan ruokaa, jaetaan verkkokaupan paketteja ja muita, joka sitten mahdollistaa sitä. Mutta oma näkemys on tällä hetkellä se, että sanomalehdillä on tulevaisuus osalla niistä niin kuin näköpiirissä olevan ajan. Mutta näköpiiri ei ulotu vuosikymmeniä pidemmälle. No, tuolla on hyvä kysymys, onko journalistilla vielä töitä. Mä uskon, että on. Mutta mä sanon niin kuin pari reunahuomautusta tähän näin. Yksi on se, että journalismi tai semmoinen media, joka toiminta perustuu journalismiin, ei itsestään selvästi ole niin kuin liiketoimintaa vaikka 10-20 vuoden päästä. Vaan se voi olla, että ne, jotka omistaa journalistisia medioita, ne omistaa niitä muista syistä kuin sen takia, että ne haluaa tehdä rahaa. Esimerkiksi sen takia, että haluaa vaikuttaa tai tehdä hyvää. Jeff Bezos, joka perusti Amazonin, niin hän osti Washington Postin, oliko se viime vai toissa vuonna. Hän maksoi siitä muistaakseni $250 miljoonaa. Maailmanluokan brändi, erittäin tunnettu sanomalehti, tappiollinen tällä hetkellä. Bezos osti sen. Joku saattaa ajatella, että olipa hirveä summa rahaa tappiollista lehdestä, mutta kun mietitään, että mistä varallisuudesta, että jos hänen pörssiomaisuutensa arvo heittää prosentin päivässä, niin se vastaa sitä Washington Postin hintaa. Hän haluaa kyllä tehdä sillä liiketoimintaa, mutta mä luulen, että hän ei sitä ehkä kuitenkaan ostanut sen takia, että hän haluaisi tehdä sillä niin kuin suuren varallisuuden, vaan sen takia, että hän halusi sen tunnetun vaikuttavan brändin. Lehdethän aikanaan, kun ne perustettiin, niin ei niitä perustettu tekemään rahaa, vaan ne perustettiin muuttamaan maailmaa. Ja tämä voi olla niin kuin jatkossakin se niin kuin journalismin tehtävä. Sitten toinen näkökulma on se, että voi olla, että sitä journalismia on, mutta sitä rahoittaa vielä joku muu, järjestöt, yhteisöt ja niin edelleen, ja sitten sitä julkaistaan niin kuin perinteisessä mediassa. Mutta sanon tässä myöskin, että näköpiirissä olevan tulevaisuuden ajan uskon, että journalistille on vielä töitä. Otetaan viimeinen kysymys vielä. Tuolla oli kysymys tästä että sama määrä lukijoita digissä ei tuo samaa tuloa kuin printissä. Millainen on tulevaisuuden median ansaintalogiikka? Erittäin hyvä kysymys. Siellä on myöskin erittäin hyvä kysymys, onko maaseudun tulevaisuutta, kun maanviljelys vähenee. Tämä on jännä kysymys. Viime vuonna, mä vastaan tuohon ensiksi, viime viikolla julkistettiin kansallinen mediatutkimus. Ainut lehti, iso lehti tässä maassa, jonka lukijamäärä oli noussut, oli Maaseudun Tulevaisuus, siis sanomalehdistä. Ja samaan aikaan meidän tilojen määrä on niin kuin romahtanut. Ja se on niin kuin loistava saavutus, mä voin sanoa sen, koska mä en ollut sitä tekemässä, että ei ole niin kuin itse kehua, vaan edeltäjien kehua. Se perustuu siihen, että tarkastelukulma on laajentunut. Ei se ole enää pelkästään maaseudun, vaan se on maatalouden, metsätalouden, maalla asuvien, maaseudun ja maakuntien biotalouden lehti. Tämä on ollut se muutos, joka on niin kuin mahdollistanut sen lehden pärjäämisen. Mutta mikä on tämä niin kuin tulevaisuuden media-ansaintalogiikka? Tämä on se tuhannen niin kuin dollarin kysymys. Tällä hetkellähän niin kuin hyvin tyypillistä on se, että puhutaan sanomalehdestä, niin puolet tuloista tulee tilaajilta ja puolet tulee mainostajilta. Parhaimmillaan Hesarissa oli 70% mainostajilta ja 30% tilaajilta. Maaseudun Tulevaisuus on toisinpäin, 70% tilaajilta, 30% mainostajilta. Jos nämä tilaajatuotot häviää kokonaan, niin jokainen ymmärtää, että kauheita journalistisia koneistoja ei sillä tavalla voida rakentaa. Sen takia niin kuin sisältötalojen kannalta mä itse uskon siihen, että Suomessa voi pärjätä 2-4 pelkästään mainostuotteen varalla. Siksi on saatava niin kuin maksuja siitä sisällöstä. Ja pitäisi pystyä säilyttämään se tuottojen tasapaino, että lukijat maksaa ja mainostajat maksaa. Mutta sitten kun on menty tähän kansainväliseen kilpailuun,
Mä muistan, kun mekin aikanaan Sanomissa mietittiin Hesarissa sitä, että kun me saadaan näin ja näin paljon kävijöitä, niin me saadaan hinnat ylös mainostajilta. Mutta sitten on tullut tämä kansainvälinen kilpailu, joka pitää huolen siitä, että hinnat ei nouse niin kuin millään. Että kyllä tämä ansaintamalli, tämä on se, että mikä se löytyy, kuinka monta niitä on. Ja on pakko saada tuottoja niiltä, jotka lukee niitä sisältöjä. Ei voi pelkästään rakentaa sen varaan, että ne tuotot tulee niiltä, jotka mainostaa. Tämä on mun näkemys. Oikein paljon kiitoksia, Mikael Pentikäinen. Kiitos.